Pelaruslannoitteen ja kalkinlevitin soveltuu rakeisten lannoitteiden, kalkin, tuhkan ja kiinteiden jäteaineiden levitykseen. Vahvarakenteinen ja tilavuudeltaan suuri vaunu sopii myös yhteiskäyttöön ja urakointiin. Täysmetallinen rakenne ja erillinen runko merkitsevät toimintavarmuutta. Iso 9 kuutiometrin säiliö ja 12 tonnin kantavuus tuovat suursäkkien ja irtolannoitteiden käyttöön tehoa ja hukka-ajot vähenevät. Muiden Pelarus-työkoneiden tapaan myös Pelarus-lannoitteen ja kalkinlevitin toimitetaan täysin käyttövalmiina. Vakiovarusteisiin kuuluvat muun muassa voimansiirtoakseli, jarrut ja valolaitteet. Järeässä vaunussa myös levityslautasten rakenne on suunniteltu samalla mitalla. Voimansiirtolautasiin tulee kulmavaihteella alakautta, jolloin saadaan suuri levitysteho ja erittäin kestävä rakenne. Levitysmäärän säätö tapahtuu mekaanisesti, säädin on tarkkaa ja helposti käsillä. Pohjakuljettimen rakenteen ansiosta on syöttö lautasille erittäin tasainen ja samoin myös levitysjälki. Vaunun levitysleveys on rakeisella lannoitteella jopa 20 metriä. Jättimäisten pyörien ja keinotelin ansiosta vaunu on kevyt vetää, vaikka levitettävänä olisi kosteaa maatilakalkkia. Pelarus-lannoitteen ja kalkinlevitin merkitsee vähemmän ajokertoja ja nopeampia tuloksia.